Hyvää päivää katsojat, Ronit Gamer tässä ja tässä videossa pelataan ja aloitetaan uusi Let's Play Sims 4. Itse asiassa mä oon pelannut tätä joskus aikaisemminkin ja mä tein sitä tehdä Let's Play, mutta me olemme poistaa niistä muutama videoista. Syyden takia, hyvien syyden tai huonojen syyden, no aivan mikä tahansa. Mutta kuitenkin nyt alkaa uusi Let's Play, ensimmäinen jakso. Ja se aloitetaan tekemällä päähahmo eli Korianteri. Viime sarjassa oli Korianteri, päähahmo, niin eiköhän tässäkin ole. Korianteri on tämmöstä. Vähän ylimieliset hiukset. Laitetaan vähän väriä. Noin. Sitten seuraavaksi mikä kasvot. Kasvot. Oh, ehkä se on ihan ton näköinen. Minkäs näköinen Korianteri oli? Kai ehkä se oli enemmän tämä. Ei se noin luikku ollut. Vaikka toi. Parta. Parta pois. Ehkä pienet amikset voi laittaa. Noi. Siinä on Korianteri. Sitten pukin parta. Ei, viikset. Ei varma. Joo, hattu. No tämmönen totta kai. Ei morjens. Pitäisikö pitää toi? Pitäisikö pitää? Fedorakin on aika hyvä. No, pidetään nyt vaan ilman tässä nyt tän hetken. Mistä se otetaan pois? Hatut. No, saatte pois. Lippalakit liedettävät hatut. Oh my god, tää on tyylikäs. Ihan kuin olisi joku kuppi päässä. Mitäs näitä silmiä pystyy muokkaamaan? Noni, nyt päästiin itse asiaan. Korianteri on aina vähän väsynyt. Ja silloin tää tämmöset aika kulmikkaat tämmöset. Mitä nää lähtee liikkeelle? Lähteekö nää liikkeelle? Oho. Vähän lähti liikkaan. Siinä on tämmönen pieni ja totta kai se on pulleen poskinen, siis herran jestas. Saanko vielä enemmän hymyä? Noin. Korianteri saa vähän. Muoto. Se on tämmönen viekas. Se tietää asioita. Noin. Vähän pitkä naama ehkä. No, kun aivot painaa, niin pääkin on isompi. Mikä toi korvis on? Siitä pitää päästä kyllä. Totta kai se on muotoilu. Se on käynyt muutamasta. Herran jestas. Mikä silmät. Oh, Korianteri. Olet kaunis. Mistä sitä pääsee taaksepäin? Noin. No niin, nyt alkaa näyttää paljon enemmän Korianteria. Itse noin silmät on niin järjestävät, että pakko siitä muuttaa ne saman tien. Mistä ihmeessä pääsin noin silmiin? Noin. No ehkä tää on hyvä. Noin. Katsotaan, minkä näköinen saat. Joo, ja sit mä aloisin, että tää hiustyyli kyllä pitää vaihtaa saman tien pois. Se pitää olla semmonen samanlainen kuin vanha kunnon Korianteri. Ei vitsi, mistä täällä on pitkät hiukset? Nonni, ei tiedä. Ei. Täällä on nyt kunnon vanhoi hieno. Oho. Vitsi, tää näyttää Justin Bieberin nyt. Tää ei oo kyllä mitä haetaan. Tää ei todellakaan mitä haetaan. No. No, vaikka tämmönen ihan sama. Vitsi, tää näyttää kyllä kauheelta. Totta kai hamaa ei oo, mut ranteissa on hirveesti voimaa. Laitas vähän. Pullea poikaa, ui vitsi tänne. Mistä sitä vaihtaa? Meikki, ei ihan meikki. Tosta noin. Dumba! Dumba! Noin, nyt näyttää enemmän Korianterilta. Korianterin vaatetus, sehän on itseasiassa hyvin. Mikäs tyyli tää on? Korianteri! Se on tosi lihavalta toi päällä. Ei sovi sorkkeella yhtään. Voit sen laittaa nonni. Nyt sulla on päässä tommonen himputin juttu. Mistä ihmeestä nyt pääsen takas johonkin toisiin juttuihin? Vartalo. Sulla on tommonen himputin päihde päässä, tästä ei näy mitään.
kesineet rannekkeet. No mä itse asiassa katkaisin tämän videon tähän ja hoidetaan tää ja loppuun ja sitten me jatketaan videota. No niin, 3 hahmoa on tehty ja tässä on Korianterimme. Hei, olen Korianteri Salamanteri. Noin, ja sit lähdetään laittaa tavoite. Hänen tavoitteensa on totta kai löytää rakkaus. Mä katsoin sarjamurhaaja, mutta se olikin sarjahurmaaja. Ei kuitenkaan haluta niinku jäädä yhteen suhteeseen kiinni, että on tämmönen sarjamurhaaja, eli hurmaaja. No, totta kai romantikko. Sitten, totta kai ei saa unohtaa, että aika monen snobi. Ja sitten viimeiseksi laitetaan, että äijä. Tässä on meidän Korianteri, ja mä näytän teille vähän muitakin asuja. Löytyy urheiluasuu. Juhla-asuu, normaali asuu, herran jestas, täällä ehkä pitäisi tehdä jotain. Uinti, juhla, bilevaate ja sitten tämmönen uintiasu. Pitäisikö laittaa hosti alkaa kuitenkin korjantaa, pitäisikö? Mikä olisi tämmönen? No joo. Mun on pakko laittaa. Ei herrais, nää on zebrat. Mun on pakko pitää zebrat. Noniin, ensimmäinen hamo on valmis. Noin. Sit mutsi. Mutsi, miksi sulla ei ole vaatteet myöskään? Mutta sitten pitää vaatteet päällä. Noniin. Niin kuin näkyy, niin mutsi ei hirveesti niinku meikkiä käytä, että luonnon kaunis. Ja ainoat korvakorut, mitä mä sain näkymään, on tommoset ihme sulat. Tommonen älytön. Sieni on päässä. Hei, minä olen Mutsi Salamanteri. Teri. Noin. Se on Mutsi, ja Mutsin tavoite on pahan teko. Yhteiskunnan vihollinen, totta kai. Situutumiskammainen. Paha. Zerpa! Mielipuoli on varmaan hyvä myös. Säky. Ja sitten totta kai, tykkää ihme on tuittu päällä. Nämä ihmiset ovat usein vihaisia, etenkin niilläkin kohteeksi joutumisen viestintää, että he voivat tarvita muita ihmeä. Ehkä mä en sellaista jaksa. No laitaan se. Oh, jembara! Noin. Sitten mutsi. Sitten lapsi. Kukaan ei tiedä, kenen lapsi tää on, mutta tää on vaan lapsi. Tän nimi on Erno. Erno. Ei sukunimiä. Kukaan ei oikein tiedä, kenen lapsi tää on, mutta tää on näitten mukana. Tää näyttää jotain 50, vaikka tää ikä on joku 2. Ja tän tavoite on motoriikka. Pikkelä viikari. Ei. Sosiaalisuus. Seurapiirism. Hyvä Suomi. Ja valitaan joku nörtti. Joo, se on nörtti. Sulla on vähän kimeä ääni, mutta ehkä me pärjätään. Sulla onkin kaunis hymy. Tommonen ei yhtään ylimielinen. Noin. Tässä on meidän perhe. Kaunis perhe. Otetaan kuva. Noin. Varoitus perheen nimessä siminnyöstä. Minun on kielletty sana. Et voi. Mikä ihme kielletty sana? Varmaan kun se ei ollut niinku yhdyssana se, ei sukunimeä. No niin, mihinkäs me muutetaan? Nää on näitä vaikeita päätöksiä. Mennään tonne. Valitsetan vapaa tontti. Ah, noin. Olisiko tässä unelmiesi koti? Kyllä. Me ei tarvita mitään taloa, me tarvitaan vaan pelkkää nurmikkoa. Nimittäin nurmikko on se kaikista tärkein kodissa kuitenkin, että sitä voi vaikka syödä sit, jos toi näytä tai jotain, en tiedä. No niin, tervetuloa takaisin. Mä tässä välissä vähän hoidin noita tutorial-juttuja sun muita, jossa kesti tyyliin 2 kuukautta. Mutta nyt voidaan vähän alkaa rakentamaan taloa. Lähdetään seinistä. Huonetyökalu. Jos tää toimii, niin kuin näin.
Täältä tämmönen ihan perusboksi. Tarpeeksi iso. Mutta ei liian iso. Noin. Sitten ovet. Kaikki perusasiat tein sen kuntoon. Mikä olisi kiva olla ovi. Ilmeellä se... Laitetaan tämmönen vessan ovi. Ei, ehkä ne älys sitten, että se on ovi. Tai jotain. Ei vittu tää riskejä. Noin. Ai tässä olisi ollut jotain superisoakin ovia. No, meillähän ei ole semmosia varaa. Sitten toi... Laitetaan ensimmäiseksi jotain huonekaluja, että saadaan edes jotain aikaa. Mikä olisi korianterin sänky? Korianteri nukkuu yksin, mä päätin sen. Korianteri nukkuu... teiniunelmavuode. No teini... Ehkä korianterille sopii tämmönen sänky sitten. Minnes mä asettaisin korianterin sängyn? Korianteri voi nukkua tossa noin. Herran jestäs, kun on kalliit sängyt. Hui kamala. Sitten seuraavaksi totta kai tehdään olohuone. Ja se pitää olla vähän tämmönen villimpi väri. Missähän olisi hyvä olohuoneen paikka? Vaikka tässä seti ovella, ehkä. Noin. Sitten, joo, voit sä lähteä menemään. Pystyt klikkailemaan mitään, kun toi tulee eteen. Elektroniikka. Sitten toi... Pinkkuvisio, televisio. Aha. No en osta ihan semmoista. Tarvitaan TV-taso ensin. En mitä voida niinku... Hei, tossa oli. TV-taso. Noin. Hoplaa! Joku nyt ei näe telkkaria suoraan. Sitten joku halpa telkkari. Meillä ei ole varaa mihinkään hyvin. Kenkää lusikkaa. No siitä ei kyllä varmaan telkkari hirveesti näe. Me on ton verran rahaa. Vitsi mä haluan ostaa kunnon telkkarin, pakko ostaa tää. Noin, mä oon hirveesti noita värejä valita, ettei siellä sinänsä ole hirveesti väriä. No niin, ja sitten... Voit sä nyt lähteä menee? Kiitos. Keittiö tarvitaan. Lattia, mutta ehkä se on tärkein. Noin, jääkaappi. Paljon näissä on hintaeroja, mä haluaisin jonkun halua. Noin. Tohon tommonen. Sitten työtasoa vähän, mikä puhuu mulle. Mikä puhuu. Meillä on itseasiassa vähän samanlainen. Mut valkoinen. Laitetaan valkoinen siinä tapauksessa. Olis tekis mieleen maalla noin seinät kanssa. Vai onko se vähän pimeitä niinku. Oho, vähän väärinpäin. Hups! noin. Sitten toi klikataan pois tää jotenkuten. No, ehkä se lähti nyt pois. Ei. Rakennustilaan. Noin. Sitten käännetään noin. Tostakin meni rahaa. Herran jestas. Takaisin keittiöihin. Noin. Mitäs tarvitaan? Tarvitaan hana. Joku halpa. Ei tarvi mitään hirveen laadukasta hanaa mun puolesta olla. Mikroit voidaan tehdä ruokaa. En elämässä muutenpä. 500 euroa tällaisesta pikku mötikästä. Herran jestas. Eikä tänne enempää tarvi. Sitten tarvitaan uuni. Uuni. Herran jestas, mikä uuni. Kokki Pro. Kukaan käytä kuitenkaan uunia. Se on ihan turha väline. No, ehkä ikkuna olisi kiva. Ikkuna olisi tosi kiva kyllä. Nyt on kyllä vähän korianterihuoneeseen sopii tommonen. Meillä on kyllä lasi seinässä, joka on pieni. Pieni miinus. No joo, mutta tehdään nyt ensin toi seuraava sänky. Eiku itseasiassa voitaisiin tehdä korianterihuoneeseen seinät. Tossa on seinä. Seinä. Korianteri ei hirveesti huonetilaa tarvi. Pieni mies, isot tarpeet, ups. Noin. Ja sit siihen tarvitaan myös ovi. Itseasiassa keskitytään nyt, että rahat riittää siihen, että saa kaikille huoneet. Seuraavaksi rakennetaan, voit sä lähteä menee, herra jästäs, kun mä en jaksa. Loput nukkuu parisängyssä tosiaan, niin... Hetkonen, korianteri tarvii parisängyä, mä päätin sen just nyt.
mikä olisi semmonen, mitä toi maksaa. Ei mulla olisi varaa noin hienoa. Oh, tää on korianterin huone sittenkin. Sori, nyt oli pakko tehdä pieniä muutoksia. Korianteri tarvitsee tilaa, että hän voi... No, näet sitten. Hän laitaa se vaikka tohon, niin voidaan laittaa tohon semmonen pöytä. Sitten laitetaan toinen sänky sille äidille. Se on tuo. Ne mahtuu hyvin tonne samaan huoneeseen. Tästä tulee korianterin pelimiesboksi. Niin sanotusti. Laitetaan joku... Kuka siellä vauvapeli? Korianterille? No hei. Ei mua. Mikäs tää on? Miks se mennä tähän? Noniin, korianteri voi aina nostaa sängyssä ja todeta vaan, että herra, estäs mä oon komea äijä. Mun mielestä se on aika tärkeetä silleen heräämisessä. Okei, nää on vaan verhoja. Verhot ja kaihtimet. Selvä juttu. Nyt on kaikille sängyt. Sitten korianteri seinät vielä tarvitaan. Noin. Paljon tätä videota on mennyt. Noin paljon. Hui, kamala! Noin. Ja... No. Mitä? Miks se tuohon me? Noin. Sitten jätetään vielä kaikille omat ovet. Onks toi joku salainen? Havaintoovi. Mikä olisi kiva. Ai niin! Tosta kuvasta puheen ollen, me tarvitaan WC. Missis mä ihmeeseen mä WC:n työnnä? Missä on edes vessat? Vessaa! Sua nyt tarvitaan. Kylpyhuone, noin. Ei niin, et tarvii suihkunkin. No laitais vaikka pytty jonnekin. Minkä takia tää nimi on suurlähettiläs? Ei vitsi. Nyt mä en kyllä tätä tilaa suunnitellu ihan täysin. No, laitais nyt vaan väkisin kaikki jutut tänne, mitä tarvitaan. Mikä tää on? Matot. Juu, tommonen. Suihkut. Joku halpa. Kätevä, vähän tilaa vievä. Noin ihan viereen. Noin. Sitten tommonen. Tarvitaan tottakai. Saas sitä laittua mihinkään, ei tarvitaan pöytätaso taas. Vessaan voisi laittaa vähän erilaisen, vaikka tommosen. Noin. Sitten siihen se lavuaari. Noin. Mikä olisi kiva, semmonen tosi halpa olisi kiva mun puolesta. Noin. Noin. Sitten joku kiva matto vielä. Dinosaurus on aina kiva. Kaikki tykkää dinosauruksista. Onko sitä yhtään isompaa? Oh, noin. Tota ovea ehkä pitäisi nyt siirtää pikkasen. Onko tästä jotenkin poistaakin näitä juttuja? No sitä pitää miettiä. Näkyyks missään peruuta? Poist seinä. Korkea keskiseen, matala keskiseen. Aha. Korkea. Eihän noin korkea kyllä, herranjestas tosta tuli iso. Mitäs mä poistan tän seinän tästä? Poista seinä. Kerro mulle missä mulle lukee. Oho, se lähti liikkuu. Tolleen se jotenkin tuli. No, siirretään se nyt tohon vaan. No ei nyt päässyt tonne huoneeseen, mut... Elämä on välillä semmoista, ettei huoneisiin pääse. Mä itseasiassa koitan nyt poistaa se. Mistä se oikein tuli? Rakennan lattia. Klikkasin mä sit jotenkin oikealla. En. Poista sen. Mä saan rahaa siitä. No jotain positiivista. Sitten tarvitaan tosiaan tehdä se vessa. Paljastaa tarvii tilaa. Noin. Laitetaan vessalle kunnolla tilaa varmuuden vuoksi. Mä en jättänyt ovelle tilaa. Se on aina hyvä jättää silleen viime hetkellä. No itseasiassa tän yvyn pystyy lisäämään tolleen noin. Miksi mä laitasin tuolla? Ihan sama. Laitetaan vaan. Ja sitten tää on kivoja ovia noille, että saa... Miten sitä kääntyy? Miks tää kääntyy? Noniin.
Ups. Noin. Mitä? Miksei tohon voi laittaa? Eikö siinä ole seinä? Jaha. Laitetaan sit seinä. Ihan turhaa poisti seinä. Noin. Sitten jotain kivoja ovia. Just tollasia. Halpoja. Noin. Ja kodianterillekin. Ovi. Sitten painetaan heitä perulta. Rakennaan lattia. Poistaa lattia. Rakennaan lattia. Eikö saa valita, että minkälainen lattia? Onks tää lattia? Ei. No joo. Rakennan lattia. Seuraavaksi... Alkaaks meillä olla vähitellen niinku kaikki? Tämmöset tarvittavat jutut ainakin. Ihan positiivista. Mutta tää jakso oli tässä näin. Seuraavassa jaksossa aletaan laittaa näitä kavereita tänne sisään. Otetaan rakennustilo pois. Ja... jatketaan sitten pelaamista ja mun nimi on Rodney Gamer, muistakaa tykätä tilata ja etenkin kommentoida. Herra, jos tää on pitkä video. Ja jos noin seinät pysy tossa pystyssä. Vähän. Mä ajattelin ehkä kertoa vähän näin, että mä ajattelin yllättää heti kun tää tulee. Niin vähän meni vähän hämmentämään noita tyyppejä. Kaksi kiputa. Nyt, mitä vaan, että täällä on paitsi ilma.